No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa taas tänne varusvaraston puolelle. Tällä kertaa pikkusen askarellaan ite varusteita. Elikkä tehdään tämmönen pötkylä ja sitten katsotaan pari muuta käyttötarkoitusta tälle. Elikkä ihan perus solumuovipatja. Kaikki tietää tämän, yleensä kaikki on aloittanut retkeilyn tämmöisellä makualustalla. Ja tämähän on ihan vallan toimiva kampe. Eristää lämpöä, suojaa kosteuvelta, elikkä ajaa ihan asiansa, mutta aika nopeasti sitten ajaudutaan ilmapatjoihin tai paksumpiin solumuovipatjoihin. Tämähän tuppaa sitten jäädä sinne varaston perukoille pyörimään. Ja sehän vähän turhaa systeemiä tietenkin on seisottaa vaan hukkaan näitä on toki, sillä nämähän on ihan käypää tavaraa ja katsotaan vähän niinku uusio käyttöä näille vanhoille solumuovipatjoille. Siihen tarvitaan tosiaan tämä vanha makualusta, käytöstä poistettu. Ei haittaa, vaikka olisi pikkusen repaalainen rikkinen, niin teipillä kurotaan kasaan, niin se auttaa vallan mainiosti. Sitten tarvitaan ilmastointiteippiä. Voi käyttää toki alumiiniteippiä, jos haluaa vielä sisäpuolelle vettää eristävän kerroksen. Antaa lisää käyttöikkää, mutta tämmöisenäkin auttaa ihan hyvästi. Suorakuluma, tai jos luottaa taitoihinsa, että saa suoraan viivaa, niin ei tarvitse tätä. Mittanauha tai mitta. Ja sitten joku työkalu, millä leikataan tuolta, niin on puukonterä tuossa tai puukko. Sakset on aina hyvä myöskin. Niin, eihän siinä näitä hyvin yksinkertaisesti. Levitetään vaan tuota alustaa. Semmonen pätkä, kun haluaa, tai tuota vähän levälle, että päästään siihen käsiksi. Laitetaan pikkusen painoa tuonne, että se pysyy. Ja pullon laita viian pullo tuohon ja lähdetään sitten rullaamaan tätä pulloa vaan. Niin saadaan suurin piirtein se mitta, mikä tarvitaan, niin tähän pullo ympärille. Ja kannattaa pikkusen tehdä reilumpi siitä, entä se pullo, koska jos se tehdään ihan tiukka siitä pullon ympärysmitaltaan, niin siinä on muutamia ongelmia sitten, joihin palataan kohta. Katsotaan tämä pullon ympärysmitta suurin piirtein tuohon ja otetaan siihen sitten otetaan vaikka 1,5 senttiä tuosta lisää ja hutkaistaan tuohon vähän kynällä merkkiä. Sitten katsotaan, että miten pitkä me halutaan. Sehän kannattaa tehdä semmonen, että kun tuon kanne ottaa pois, niin meillä on suoraan tämä pullon kaula tässä esillä, niin pystytään siitä sitten ryyppimään saman tien. Niin meillä ei tarvitse enää sitä lämpöeristettä ruveta poistamaan tästä ympäriltä. Niin katsotaan tuosta sitten semmonen sopiva mitta, eli minä suurin piirtein tuohon asti otetaan se mitta. Se on taas sitten tuossa. Tempeiläkkeen otetaan vaan suora kulma ja katsotaan sillä. Ja nyt meillä on tämmönen sopiva palanen tähän pullon ympärille. Seuraavaksi otetaan tuosta pari pikkupalasta teippiä. Sitten kasataan tämä sillä lailla suurempa piirtein vaan tämä pötkylä näitä reunoilta vaan ja tuosta keskeltä yhden kerran, että saadaan siitä tuo ympärymitta ja katsotaan, niin se nyt menee mukavasti tänne pullon ympärille. Seuraavaksi ei muuta kuin
palataan sitten tähän patjan päälle. Laitetaan pullo sisälle ja leikataan tähän se pohjakappale sitten. Tuostapa oikeastaan ja painetaan vaan täältä vähän toiselta puolelta ja puukolla hahmotellaan nuo ääriviivat. Hahmotellaan tuo pohja siihen suurin piirtein paikalle. Laitetaan tuo pullo sinne tueksi. Ja tuossa näkyy reuna olevan kiinni, niin siitä laitetaan yhdellä teipillä ja näin. Nyt meillä on tämmöisessä vaiheessa oleva tämä pötkylä. Pullo menee sinne mukavasti. Pullossa on sopivasti korkeuttakin. Niin seuraavaksi ei muuta kuin päällystetään koko systeemi sitten tuolla ilmastointiteipillä. Tuli kyllä hyvää pekki perhekin. Pötkylä kasattu. Halkasin etusormen tuossa epähuomiossani samalla puukolla ja paikattiin sekin pikaisesti. Mutta so must go on, niin kuin Freddie Mercury laulu, niin jatketaan sitä ja elikkä nyt sitten ruvetaan tekemään tähän tämä kansiosa. Halutaan vaikka sanotaan, että 10 senttiä se korkki siihen niin sanotusti, niin eikä siinä kun otetaan tuosta ja 10 sentin viivalle katsotaan ja pistetään siihen valmiiksi merkkiä. Tämäkin saa olla vähän semmonen niinku löysempi, koska se ei sitten kunnolla auki lähde tämä korkki täältä paikaltaan, jos se on liian tiukka. No niin. Sepä siihen näyttää ihan mukavasti asettuvan, niin sittenpä ei muuta kuin oikeastaan pistetään tuo teipillä. Kaunishan tästä ei tule, se on ihan varmaa, kun teipillä kasataan. Vaan pelkästään, mutta se, että jos se toimii, niin mikäpä siinä sitten ulkonäöllisestikään. Eihän sitä nyt tarvitse vertailla ja esitellä muiden kanssa. No niin, sormi on vähän paremmin paikattu nytten, niin voi jatkaa tätä hommaa. Elikkä nyt kun on leikattu tämä kansipala ja kannen kansi, niin ei muuta kuin samalla lailla kiinnitellään vaan sitten tuo tuokin kansi sitten tuohon. Pistetään. Pistetään kiinni se. Sitten tässä vaiheessa on hyvä jo laittaa, kun tämähän on. Vähän testataan sitä. Joo, sehän menee oikein mukavasti siihen paikalle. Vähän sinne jäpi reunoihin rakua, mutta se ei haittaa mitään, kun rotaan vähän läjään sitä. Niin. Tämä olisi ihan mukava saada tämä törppö sitten poisakin paikoiltaan. Se joskus imasee aika tiukkaa ihteensä tuohon. Niin otetaan reilu pala vaan teippiä ja katkaisemme sen ja käännetään ympäri. Ja
kaikki taiteen säännöt hyväksi käyttäen, niin varovaisesti taitetaan nämä yhteen. Näin. Ja näinpä me saatiin tähän hyvin yksinkertainen kahva. Kahva laitettua. Laitetaan tuohon kuitenkin yksi vahvike. Kansi teipataan paikalleen tuohon ensin. Elikkä sovitellaan tuo tuohon ja näin ja lähdetään läjäämään ja puljautetaan tuo toinenkin puoli suurin piirtein puolesta välistä ja kurotaan kiinni. Tässäpä meillä on nyt siihen kahva sitten, mistä on näppärä nykäistä tuo irti vaan sitten tämä kansi. Eipä siinä, nyt se vaan päällystetään sitten tuota lopulla, tai tuo loppuosa teipille ja aletaan olemaan tässä ensimmäisessä osassa jo aika valaa tuossa noin, niin eiköhän me ole saavutettu se, mitä me tältä halutaan nytten. Elikkä, joo. Kyllä. Sitten, jos sattuu, että tulee tiukka ja muutenkin ehkä, niin tämähän on tosiaan niin kuin periaatteessa se pakottaa ilma ulos täältä takaansa, eli sieltä kompressoi se ilma. Tämä saattaa imasta itsensä tänne tosi tiukkaan kiinni. Eli tämä pullon pois ottaminen on hyvin hankalaa, tai pullon paikalleen laittaminen voi olla hyvin hankalaa. Niin kannattaa ottaa puukkoja tänne pohjaan, tökätä yksi reikä, niin se saapi sieltä sitten sitä korvausilmaa. Eli kun sen pullon laittaa paikallaan, niin ilmalla on tie paeta sieltä täältä pöntöstä. Niin se tekee elämästä kaikin puolin helpompaa. No niin, nyt meillä on tosiaan nämä pari kappaletta tämmösiä tötsiä, eristeitä. Saahan pysymään juomavesi sulana retkellä vaan. Nostetaan ne vähän syrjään tuosta, niin meiltähän löytyy vielä kuitenkin tätä makualustaa vaikka kuinka pitkästi. Niin, eihän ne tietenkään ne käyttötarkoitukset tätä vaan tähän lopu. Tästähän saadaan sitten vielä, siirretään nuo jatkomateriaalit pois tuosta, niin oikeastaan tuosta tuo kulma vaikka noin, niin tämähän on vielä ihan siis mainio mun niin käyttötarkoitukseen. Tämmöistä lyhyttä pätkää, niin esimerkiksi koiralle voidaan käyttää makuualustana. Se ei tarvitse ihan niin, jos on pienempi koira, niin isoa alustaa. No, tämähän menee nyt sitten huomattavasti pienempään tilaan, niin tämähän voi nakata jo rinkan päälle ihan hyvin. Tai koiralle, jos on oma reppu, niin voi nakata sitten siihen. Tai sitten jos haluaa vaikka talaviretkellä olla, tai talaviretkellä on käymässä, niin tämän voi sitten tämmöisen pätkän niin lykätä sen toisen makuualustan alle, mikä sulla on niin kuin pääkäytössä. Niin tuomaan vaikka selälle lisäeristettä, jaloille lisäeristettä. Mutta sittenhän välillä on mukava istua tauoilla. Niin sinnehän tarvitaan sitten tietysti se perseen alunen, että se kylmä ei tule läpi ja housut ei kastu siitä. Niin tästähän meillä on hyvä leikata sitten sopivan kokoinen persien alue niin sanotusti kuin haluaa. Elikkä otetaan takapuolesta noin pitkä ja noin iso, niin tuosta leikataan vaikka tuommoinen pätkä pyllyaluskäyttöön. Siis tästähän saa sitten leikattua niin ison kuin haluaa käytännössä, niin jutkaistaan vaikka tuosta poikki.
Ja ei välttämättä ihan näin isoa tarvita, niin otetaan tuosta sitten tuommoinen. Voi jää parikymmentä senttiä pois vielä. No niin, nyt meillä on sopivan kokoinen perseen alunen tauvolla olemiseen, ja tähän jos haluaa siivistellä, niin vähän pyöristellee reunoja ja pieni kevyt pystyy taittamaan. Menee pienen tilan, niin sopii vaikka reisitaskuun tauolla tai tauon loputtua, niin ei muuta kuin vetää sitten esille. Ja sitten esimerkiksi jos nuotion kanssa hämmentää polovilteen, niin tämä voi käyttää sitten polove alusena tietysti siinä, niin ei polovet kastu. Ja sitten tähän vielä liittäisi ihan hyvästi. Elikkä tosiaan saatiin nyt meillä pyllyalunen siitä. Ja sitten otetaan täältä seuraava. Niin tässä on nämä minun toppahousut, mitä minä käytän talvisaikaan. Niin näissä on jo ominaisuus, mikä on monissa lasketteluhousuissa nykyään. Elikkä täällä on tämä tasku täällä takapuolessa. Ja se on sitä varten monasti, että sinne saadaan sujutettua sitten makualustan palanen tänne näin. Tai joku muu lisäeriste. Niin jos tarvitsee vaikka hangessa istua tauolla jostain syystä ja ei ole tämmöstä, tai vaikka onkin tämmönen, niin se tuo sitä lisäeristettä. Ei kastu, on pehmiä, tai pehmiämpi istua, eikä tuu kylmä läpi. Niin sinne voi sitten palasen sutkauttaa sitä. Ja saadaan taas elämän mukavammaksi. Sitten nykyään alkaa olemaan monissa retkeilyhousuissakin on, varsinkin jotkut niin sanottu semmoisen vähän työhousuksi enemmän tarkoitettuja oppaille. Tai muuten vaan jos tykkää käyttää niitä, niin niissähän on sitten jo polovisuojille paikat. Elikkä tästähän voi sitten vaikka polovisuojiakin leikata. Eihän ne niin hyvät ole kuin tehastekoiset, mutta jos tosiaan sulla on ylimääräinen tämmönen makuualusta, niin leikkaat vaan siitä sopivan kappaleen ja tunget paikoille, niin sulla on polovisuojukset, jotka on tyhjää paremmat. Ja jos ei halua maksaa paria kymppiä semmosista kämmenen kokoisista vaahtomuovilätkistä, niin sitten suositellaan tämän käyttöä. Sittenhän meillä voi olla vielä, otetaan nämä jo pois. Niin meillä on tämmösiä pikkusia hukkapalasia nyt täällä. Niin sitten seuraavaksi ihan hyvä vinkki on, että näistä voi tehdä pohjallisia. Elikkä kun meillä on, ollaan nämä on minun huopakumppareista, niin tämmöiset ohuet huopalärpäkkeet on päivähiihät, niin ne kastuu. Sitten ne ei niin lämmitä kastuu, että kyllä ne kastuu ja muutenkin muuttuu elämä epämiellyttävämmäksi. Niin tästä voidaan tehdä ihan hyvin sitten vaihtopohjalliset. Eli sopivan kokoisia palasia kun on, niin ei ole mitään ongelmaa siinä. Ja tekastaanpa semmoista. Tämäkään nyt ei isompia askartelutaitoja tarvita. Sopivan kokoinen palanen tätä makuualustaa. Vanha pohjallinen paikalleen siihen, tai minkälaisen haluaa. Ja sitten eipä muuta kuin painetaan tätä reunaa koko ajan vähän alaspäin, niin saa oikean kokoinen tästä. Saadaan piettyä tuo pohjallinen paikallaan. Siinäpä meillä on nyt sitten tämä profiili tälle ja leikataan vaan sitten palane tuo pohjallinen siitä irti. Ja
vähän voidaan sievistellä sitä, jos haluaa, mutta siinä meillä on kengän pohjallinen. Uutenahan tämä on tällä lailla aika paksu, mutta kengän pohjallisilla on vähän se paha tapa, että kun ne kuitenkin on sinun koko paino on niiden päällä, niin nämähän tahtoo sitten ajan kanssa, niin nämä painuu littien ja silloin nämä ei ole niin lämpimät enää. Mutta tämmöisen esimerkiksi, jos haluaa taukopohjallisin tai niin kuin tuota, kun on päivä hiihtänyt, niin haluat sitten kuivat pohjalliset, niin semmoiseen käyttöön nämä on ihan hyvät. Ja lämpimät, sitten vielä jos on hopeoitu makuualusta, niin se heijastaa sitä lämpöä paremmin, mutta on tääkin ihan lämmin hyvä pohjallinen tämmönen. No niin, eli tässä tosiaan nyt on saatu annettua uusi elämä tälle vanhalle makuualustalle. Eli tehtiin nämä vesipullon lämmittimet, eristeet, pohjalliset, pyllyalunen. Ja tätähän voi käyttää sitten vaikka esimerkiksi, jos pitää nuotiota löyhyttää eikä käyttää puhaltaan, niin tällähän pystyy vähän ilmaa antamaan sinne nuotion, että ei ihan yksi käyttänyt tuokaan. Niin, ja siitähän voi periaatteessa, jos itse tykkää rakennella varusteita, niin jos vaikka rinkanlantiovyötä, ahkion vetovyötä tekee itse, niin tuostahan pystytään tekemään pehmustetta siihen. Leikataan vaan sopivia suiluja ja kangas päälle tai kankaan sisään laitetaan, niin toimii siellä. Repu viilekkeen pehmusteita. Mitä nyt keksiikö joku ultrakevyt reppu esimerkiksi, jos on, niin tekee tuommoisesta noin niin kaksinkertainen makuualusta, niin tätä voi käyttää sitten vaikka niin kuin sen repun jäykisteenä, niin kuin esimerkiksi Bundeswehrin vuoristojääkärin repussa käytetään, Fjellunkenissä käytetään nykyään, on tämmöisen pikkumakuualustan pätkiä. Ja se on tosi aika yleistä on nykyään noissa ultralattivehkeissä, että käytetään makuualustaa jäykistämässä. Ja tuo loppu pätkä menee sitten koiran makuualustaksi, niin saadaan annettua sitten sille koko vanahalle solumuovipatjalle, joka muuten olisi todennäköisesti mennyt roskiin, lojunut varastossa. Niin monta uutta hyvää käyttötarkoitusta, joissa se palavelee sitten vielä huomattavasti pidempään oma aikansa ja saadaan käytettyä niin kuin ne varusteet loppuun. Mikä olisi aina ihan jees. Mutta eipä siinä. Tämä oli tämmönen askarteluvideo. Ei kovin kummonen silloin teknisesti, mutta se, että saadaan hyödynnettyä nämä olemassa olevat asiat, niin mahdollisimman tarkasti loppuun. Minä kiitän tältä päivältä, niin eipä siinä kuin heippa ja seuraavaan kertaan.